No niin, ikistä aamua vaan sinne YouTube-vään lentoasemalla tässä ollaan ja tultiin just turvasta lävitte. Otin varmuudella vähän aikaa tuohon, että kun laitettiin ruumalaukku nyt ensimmäistä kertaa elämässä, niin tuolla uudella systeemillä, kyllä se siitä meni ihan näppärästi, että on mitään ihmeistä. Ja matkakohteemmehan on tässä nyt, ei siis tuo nyt täällä pyörii. Elikkä tuolla, niin portilla 15, Zürichiin. No, siinä. Ja sitten taas tuosta turvastani heittämällä lävitte. Ei ollut mitään ihmeellistä siinä touhussa. Ainakin mä sanon, että toi, kun siinä oli edessä se, joka ohjasi niin kuin sitä porukkaa, että millekä linjalle vaan menet siitä, niin kyllä ne kyllä se sitten meni sitten siinä. Että kyllä se tämmöistä on. Siinä. Täällä on vähän viileämpää. Ollaan vanhan lähtö kakkosen puolella tässä. Eli tää on tämmöistä no man's landia niinku. Näette, tuossa on toi vanha taulu vielä, mistä katsottiin lentoja. Kyllä tähänkin varmaan jotain jännää vielä varmaan suunnitellaan ja laitetaan siinä. Joo. Ja ei ole korotettu lentoa. Frangeja on vaihdettu, että niillä mennään. Ja hotelliin päästään paikallista aikaa 3:00. Ja sitten oliko se siinä 10 aikaa, 10:ltä paikallista aikaa, niin ollaan sitten siellä perillä, että tältä pohjalta.